korkeammin, jos se ihan oikeesti. Se herää 12. Niin olis. Mä löinkin. Karannut 50 penniä, niin sä oot velkaa mun karannut 50 penniä. Voitan löytää. Ei, joo. Ja sama kokyysymys. Are you?
puolison Vectrasta. Nyt tässä on toinen ja se on Open Eyes Offroadista.
tässä oli paras voimasta. Mitä liikaa? Mä oon mistä halvetaan? Hyvin paikka. Huomenna 11.00. Me ei juttele meillä jopa. Saanko esitellä Heatbeat? Hän on kiva hetku Nalle Karvista. Kajaanista pohjoisesta salosta. Minä olen Nalle Karvista. Sinä muistetat Nalle Karvista? En muista. Minä lahjoitin hänelle kauniimpinen lastenkirja. Sellaiset 8 sivua, tota paksut sivut paksut. En minä. Niin en minä. Hän on oppinut nyt pitämään vastaan. Me ollaan oikein kiinni. Minä olen kapinallinen. Kapinallinen. Repeltäjä. En minä. Repeltäjä. Kyllä. Ja hän toivoo suuresti pääsemässä Crusadersin Eurosan numero 1. Ei toivo. Eikä toivo. Ei. Meidän heitettiin pennosille. Me alamme saada köyhään tukea. Kompostikin mahtavaa. Oli aika nopea. Kyllä, kertoo kaikkia noissa. Tulee kadeen mieleen ajattelee, että me olisi tällä hetkellä sun. Mulla ei nyt samaa kuitenkaan, mutta kuitenkin jos meillä olisi ihmisessä joutu pistäytymään, niin minä ei olisi melkein kaatunut siihen ja olisi tällä hetkellä sitten jopa kolmessa. Kolmessa. Kyllä se olisi. Sillä sitä kipottia, mitä homma rupesi sujumaan just ennen kuin minä läksin. Ja sit kiitos sinä ja Turkeli siitä kannattaisi sen rupeatte riitelleen. Tämä ja diiseli halus lähteä. Niin, mutta sinä ja Hurri sitten vielä lisäksi. En minä nyt Hurrien kanssa minkään. Niin! Te kaikki siirrystä tappelemaan, kaadatte melkein ryhmän, minä sinne olen omat. Ihan miten vaan, mulla ei ollut niiden kanssa koskaan mitään ongelmia. Niin, enkä minä ole kuitenkaan toi hirveesti epätoivoa. Armeijassa olevat on kaikki epätoimimaalla ja kaikki hyvät teräsiä. Kyllä et zebra. Et se pikka tarvii mennä sinne ollen. Missä on zebra trendelle sitä? Ei. Tule päälle vaan, jos siltä tuntuu. Tule päälle vaan. Hieno. Niitä trash on noin epäkuulmassa. Hei, mihin on hevinen ilmestys?